Morjesta kaikille ja tervetuloa Vapriikkiin, jossa järjestettiin perjantaina 11.10. karmivat naamiaiset. Ja kuten huomaatte jo pääovilla, tunnelma on erittäin hieno ja tämmöiseen hämärään ilta-aikaan soveltuva. Sisään päästö aloitettiinkin sitten loitsupullojen teolla ja tää oli oikein mukavaa hommaa. Tehtiin yhdessä kaverin kanssa tommoset loitsupullot. Niistä tuli oikein kauniit. Ja totta kai mitä olisi tapahtuma ilman viihdeesiintyjiä. Tässä meille esiintyy Sorin Sirkus ja he esittivät akrobatisia taitojaan eri tyyleillään. Kyllähän tällaista oli ilo katsoa, kun ammattilaiset tekivät stuntteja ja antoivat ihan viidettä koko rahan edestä. Tietenkään tapahtumassa ei tarvinnut olla kuivinsui, joten virvokeaika oli välttämätön. Totta kai tapahtuman aikana oli muutkin näyttelyt auki, mutta meitä eniten kiinnosti lähteä pelaamaan Marioa väliaikana. Totta kai illanhan kruunasi kukas muukaan kuin Noora Louhimo, joka veti erittäin komean keikan. Tässä kohtaa kiitän teitä videon katsomisesta ja totta kai kiitokset myös Vapriikille, kun annoitte kuvata tämän videon.